uudistushankkeen tilanteesta, eli käydään aluksi lyhyesti vähän yleisesti hankkeen taustoista ja sen jälkeen muutamia ajankohtaisasioita, muun muassa nyt näitä tuoreimpia muutoksia koskien. Sen jälkeen Väinö Vaitomaa kertoo meille lyhyesti tämän järjestelmän käyttöön varsin tiiviisti liittyvästä Suomi.fi-palvelusta ja tämän jälkeen käydään sitten lyhyesti läpi muutamia tulossa olevia luottolaitosraportoinnin muutoksia. Niistä meille tarkemmin kertoo Marika Männistö. Tämän jälkeen tulee sitten 2 erillistä osiota 2 uudesta raportointikokonaisuudesta. Eli ensimmäisenä Torsten Grosup kertoo meille Suomessa kuluttajaluottoja myöntäviä toimijoita koskevasta uudesta suunnitellusta maksukyvyttömyysriskin raportoinnista, johon liittyvät määräykset ja ohjeet on itse asiassa parhaillaan julkisella lausuntokierroksella. Tämän jälkeen Isto-Aho kertoo meille finanssialan digitaaliseen häiriönsietokykyyn liittyvän EU-asetuksen mukaisesta raportointikokonaisuudesta, eli niin sanotusta DORA-raportoinnissa aihe sikälikin ajankohtainen, että tätä DORA-asetustahan aletaan soveltaa huomenna. Tämän jälkeen lopuksi Eemeli Peltola esittelee sitten vielä ihan käytännössä tätä uutta raportointijärjestelmää ja sen keskeisiä ominaisuuksia. Ja kuten tuossa hetki sitten lupailin, niin loppuun on sitten vielä varattu aikaa keskustelulle ja kysymyksille. Mutta näillä saatesanoilla aloitetaan tilaisuus ja Jussi, ole hyvä. Hallintaan. No, nyt ei enää mulla kalvoja, niin no nyt. Hyvä. Nyt näkyy mullakin kalvot. Siis raportointijärjestelmän uudistuksesta. Jussi Eronen Finanssivalvonnassa valvontateknologiat toimistossa johtavana asiantuntijana ja esittelen tästä tämänhetkistä tilannetta raportointijärjestelmästä. Eli me aloitettiin tämä projekti noin 6 vuotta sitten ja nyt on saatu kaikki tiedonkeruut siirrettyä vanhasta järjestelmästä tänne uuteen, eli noin 75 kappaletta ja lisäksi Suomen Pankista on tullut 10 tiedonkeruuta tänne ja pari uutta tiedonkeruuta on tulossa, DORA ja MK, ja niistä kerrotaan sitten tuolla myöhemmin tänään. Ja uuteen raportointijärjestelmään tunnistaminen ja valtuuttaminen tapahtuu tuolta Suomi.fi-palvelun kautta ja Väinö tulee siitä kertomaan tänään lisää. Ja raporttien käytössä on raportoijan portaali, raportointivelvollisuudet näkyy sieltä ja raporttien toimitus onnistuu ja myös raportointiin liittyvä viestintä tapahtuu siellä. Ja raportteja voidaan toimittaa 3 tavalla järjestelmää, eli lataamalla raportointitiedosto tai sitten voi toimittaa omasta järjestelmällä SFTP-yhteyden avulla ja täyttämällä web-lomakkeita. Ja niitä me suositellaan, että silloin kun on pieni määrä lomakkeita, niin silloin niitä voi käyttää. Ja raportteja näkee raportoijan portaalista raportin käsittelyn tilaa ja palautteen raportoinnista. Ja Eemeli sitten esittelee tarkemmin näitä. Sitten meillä on käytössä myös validointipalvelu, jonne raportoijat voi lähettää raportteja ennen kuin ne toimittaa varsinaisen raportin tänne raportoijan portaaliin. Ja niitä raportteja me ei käytetä valvontaan. Ja nyt viimeisimpänä
järjestelmä on siirretty noin 16 kansallista tiedonkeruuta ja ne meni tuossa tammikuun alussa sinne raportojen portaaliin. Ja silloin kun ensimmäistä kertaa raportoi tänne uuteen raportointijärjestelmään tai on uusi tiedonkeruu kyseessä, niin raportoijan kannattaa aloittaa se raportointi riittävän ajoissa. Näkee, että varmasti nuo suomi.fi-valtuudet toimivat ja Väinö kertoo, että kuinka niitä voidaan tarkistaa, että ne on myönnetty oikein. Ja sitten, että me ehditään tältä Fivasta kanssa vastaamaan noihin kysymyksiin tarvittaessa. Sitten me julkaistiin maanantaina valvottava tiedote koskien valvottavien velvollisuudesta toimittaa oikeaa ja tarkistettua valvontatietoa, mikä ollaan havaittu toistuvia laadullisia puutteita useilla sektoreilla ja raportointilomakkeilla. Ja mitä se virheellinen data vaikuttaa, niin se vaikuttaa negatiivisesti finanssivalvonnan laissa säädettyjen tehtävien suorittamiseen. Ja me jaetaan tätä laajasti tietoa eri sidosryhmille tilastojen välityksellä ja sitten toimitetaan noita raportteja myös tuonne Eurooppaan, EKP:lle ja EPAlle ja EIOPalle ja ESMalle. Ja meillä on muutama tuhatta validointisääntöä tuolla raportoinnissa, mutta ne ei saa kaikkia virheitä kuitenkaan kiinni. Ja sitten jos se toimitettu data on virheellistä, niin se voi johtaa laajoihin korjauksiin ja pahimmassa tapauksessa valvonnallisiin sanktioihin. Eli se raportoijan oman laadun kehittäminen on hyvin tärkeää. Ja sitten meillä on seloste, joka pitää aina päivittää, kun raportointiprosessissa tai vastuuhenkilöissä tapahtuu muutoksissa. Eli tuossa on linkki sinne ja sitten tuolla alhaalla vielä linkki sinne valvottava tiedotteeseen. Ja jakelupalvelu poistuu käytöstä viime vuoden lopussa ja poistuvaan järjestelmään sinne raportoidaan nyt ainoastaan korjausraportti, eli minne se ensimmäinen raportti on toimitettu, niin korjausraportit toimitetaan myös sinne. Ja jos tulee tarvetta saada näitä vanhoja työkirjoja käyttöönsä, niin niitä voi kysellä tuolta raportoijan portaalin kautta tai suojatulla sähköpostilla. Ja tietoa tästä uudistuksesta löytyy finanssivalvonnan verkkosivuilta ja raportointivelvollisuudet tiedonkeruittain on nähtävissä tiedonkeruukartoista ja yhteenottoja pyydetään ensisijaisesti finanssivalvonnan raportoijan portaalin kautta. Kysymyksiä ja palautetta voi laittaa New Reporting System helpdeskiin. Ja nyt Väinö jatkaa suomi.fi esittelyllä. Kiitos Jussi, hyvää huomenta. Mä olen tosiaan Väinö Vaitomaa, mä olen analyytikko tuolta finanssivalvonnan taloudellisen analyysin toimistosta ja annan nyt tästä Suomi.fi tunnistautumisesta ja valtuuttamisesta lyhyen kertauksen. Eli tunnistuksesta kirjautuminen tuonne sekä meidän raportoijan portaaliin että sitten validointipalveluun, joka oli tämä raportoinnin testipalvelu, vaatii tosiaan henkilökohtaisen tunnistautumisvälineen ja valtuudet tämän yhteisön puolesta tai yhteisöjen puolesta, joita edustaa. Kirjaudutaan sisään siis henkilökohtaiselle tunnistautumisvälineelle suurimmalle osalle pankkitunnus tai varmennekortti. Ja jos tätä raportointia hoitaa ulkomaalainen henkilö, eli henkilö, jolla ei ole suomalaista henkilötunnusta, niin silloin pitää ensin käydä tuolta Finnish Authenticator Identification-palvelusta rekisteröimässä itselleen tämmöinen henkilötunnusta vastaava UID. Meillä oli tullut kysymys liittyen tähän niin kuin ulkomaalaisten tunnistusvälineisiin. Tällä hetkellä tilanne se, että me tuetaan vain tätä Finnish Authenticator-sovellusta, eli ne maakohtaiset eIDAS-tunnistukset ei ole tällä hetkellä käytössä. Sitten vähän noista itse valtuudepalvelusta, eli tosiaan valtuudepalvelu on se paikka, jossa myönnetään näitä valtuuksia edustaa yhteisöä. Nämä valtuudet pystyy myöntämään sellainen henkilö, jolla on perusrekistereissä tai valtuusrekistereissä yhteisön edustamiseen oikeuttava rooli. Eli
esimerkki tästä voisi olla tilanne, jossa vaikka kaupparekisteriin on merkitty yhteisen toimitusjohtaja, hallituksen jäsenet, niin silloin nämä henkilöt pystyy tuolta Suomi-Fi-valtuudet-palvelusta antaa sitten valtuuksia yhteisön puolesta. Hakemuksella valtuuttaminen, se on sellainen, mitä käytetään sit siinä tapauksessa, että syystä tai toisesta ei tosiaan pysty noiden perusrekisterin pohjalta antamaan niitä valtuuksia. Eli esimerkiksi tämmöisissä tilanteissa voisi olla sellaiset, joissa yhteisölle ei ole vaikka ajantasaiset tiedot tuolla kaupparekisterin puolella, tai sitten kyseessä on ulkomaalainen yritys, eli semmoinen yritys, jolla ei ole Y-tunnusta. Sitten vähän tästä meidän valtuusasiasta, eli meillä finanssivalvonnan raportointiin on vain yksi valtuusasia, taloudellistila ja riskien raportointi. Suomen Pankin puolellehan on useampaa valtuusasiaa. Meillä on vain tämä yksi valtuusasia, mitä aina käytetään. Ja meidän tapauksessa se, mitä se raportointi tai valtuus koskee, niin se eritellään tuolla valtuuden tarkenteella. Eli siinä kun niitä valtuuksia myönnetään, niin se valtuusasian valinnan jälkeen on tosiaan tuommoinen valinta kuin ota käyttöön valtuuden tarkenne, niin sitten siitä pääsee niitä tarkenteita määrittämään. Tarkenteet on muutaman erityyppisiä, eli ne on olemassa tämä all-tarkenne, se mahdollistaa raportoinnin kaikkiin tiedonkeruisiin se edustamansa yhteisön puolesta. Siis meillä on mahdollisuus myös tiedonkeruittain antaa tarkenteita, eli silloin annetaan valtuus vain niin kuin yksittäisen tiedonkeruuseen. Tässä tapauksessa tuossa on esimerkkinä vaikka KA ja VA. Meillä on tosiaan kuvattu nämä kaikki valtuuden tarkenteet tiedonkeruukohtaisesti noihin rahoitussektorin ja vakuutussektorin tiedonkeruukarttoihin. Poikkeuksenahan näihin on tosiaan IFMD ja MMF-tiedonkeruut, joissa sitten tosiaan tuo all-tarkenne ei toimi sellaisenaan, vaan pitää olla tosiaan tarkenteet IFMD tai MMF, jos haluaa tosiaan niitä rahastotason raportteja toimittaa. Sitten aika usein meille tulee kysymyksiä tästä, että on yrittänyt kirjautua, mutta on epäonnistunut tämä kirjautuminen, niin se, että miten pystyy tarkistamaan, että nämä valtuudet on kunnossa. Eli jos ei itse ole myöntänyt niitä valtuuksia, niin on ehkä hyvä tarkistaa, että se henkilö, joka on myöntänyt ne valtuudet, niin on myöntänyt ne oikein. Eli tosiaan tämä tarkistus tapahtuu tuolla Suomi-Fi-valtuudet-palvelussa, eli kirjautua sinne sisään tunnistusvälineellä. Sitten tuolta henkilökohtaisen valtuuksien alta löytyy tuommoinen kuin saadut valtuudet, ja sieltä pystyy katsomaan yhteisökohtaisesti, että mitä valtuuksia on saanut. Sieltä pitäisi tarkistaa muutama asia, eli ensinnäkin se valtuusasian pitää olla taloudellisesti hyvä riskien raportointi, kuten todettiin aiemmin. Valtuustyyppi on lähes aina asiointivaltuus. Voi olla tilanteita, joissa on kyseessä palveluntarjoaja, ja tällöin se palveluntarjoajalla voi olla tämä edustamisvaltuus käytössä, mutta riippuu ihan tästä raportointivelvollisen yhteisön ja tämän palveluntarjoajan tästä rakenteesta, että miten nämä valtuudet on asetettu. Ja viimeiseksi tietty pitää tarkistaa, että se valtuuden tarkenne on oikein, eli sen pitää tosiaan olla all tai sitten joku tiedonkeruukohtainen tarkenne. Eli tässä esimerkin tapauksessa ollaan vaikka annettu valtuudet COREP-AM-raportointiin. Sitten vielä muutama asia tästä käytännön valtuuksien hallinnoinnista. Eli yhteisöjen pitäisi 2 kertaa vuodessa tarkistaa, että ne valtuudet, mitä yhteisön puolesta on myönnetty, niin ne on ajantasaiset ja vastaa näiden henkilöiden työtehtäviä. Me suositellaan, että kun kirjautuu tuonne raportoijan portaaliin, niin jos on useampi yhteisö, joiden puolesta kirjautuu, niin kirjautuu aina niiden kaikkien puolesta. Eli tässä on sellainen käytännön asia, että noi sähköposti-ilmoitukset, mitä tulee uusista viesteistä tuolla raportoijan portaalin keskusteluista, on riippuvaisia siitä, että minkä yhteisön puolesta on viimeksi kirjautunut. Eli tosiaan tämän takia suositellaan, että valitaan aina ne kaikki yhteisöt kerran, jos mahdollista. Työsuhteen päättyessä työnantaja vastuulla huolehtii siitä, että nämä käyttövaltuudet poistetaan, ja toivottaisiin, että tosiaan käyttäjät itse, ennen kuin nämä valtuudet poistuu, niin kävisi ottamassa ne sähköposti-ilmoitukset tuolta raportoijan portaalista pois päältä. Jos nyt kuitenkin käy niin, että tosiaan on työtehtävät muuttunut organisaation sisällä, pääsy tuonne
raportoijan portaali on poistettu, mutta edelleen saa näitä sähköposti-ilmoituksia, niin siinä tapauksessa tosiaan yhteys tuonne New Reporting Systemat .fi-osoitteeseen, niin me poistetaan sitten ne sähköposti-ilmoitukset. Tässä on vielä linkkejä, mitä kaikkea lisätietoa voi löytää noista Suomi.fi-palveluista, eli me tarjotaan omaa ohjeistusta. Tuolla on esimerkiksi parin vuoden takaa webinaari, jos me ollaan esitelty ihan käytännössä, että miten tämä valtuutus tapahtuu tuolla Suomi.fi-valtuudet-palvelussa. Kannattaa myös tutustua Suomi.fi ja DVVn omiin ohjeistuksiin, ja tosiaan kysymyksiä voi toimittaa sekä organisaatiopalvelut dvv.fi että sitten tuonne meidän New Reporting Systemat .fi osoitteeseen. Sitten tulevia muutoksia luottolaitosten raportoinnista. No niin, hei kaikki ja tervetuloa webinaariin. Mä oon Marika Männistö ja toimin asiantuntijana täällä taloudellisen analyysin toimistossa. Kerron muutamalla sanalla näistä muutoksista, mitä EBA on tässä lähitulevaisuuteen suunnitellut meille. Näistähän on laitettu aika monia raportointitiedoteita ja yritetty muutenkin pitää sitten ajan tasalla näistä muutoksista kaikkia. Ja tosiaankin tällä viikolla just tuli raportointitiedote ulos, missä kerrottiin, että tämä DPM 4.0 tulee voimaan tosiaankin tässä vuoden ensimmäisellä puoliskolla. Tosinkin tämä nyt tuleva muutos, niin sehän on aika iso ja nämä on välttämättömiä, että tämä Basel 3 vaatimusmonitorointi onnistuu. Coreppiin on tosinkin tulossa isoja muutoksia. Siellä on monennäköistä muutosta kokonaisriskipainolattiaa ja luottoriskiä, markkinariski operatiivisesta riskistä. Ja kryptovarojen väliaikainen vakavaraisuusraportointikin tulee sinne mukaan. Ja tosinkin nämä muutokset on sen verran isoja, että tämän normaalin toukokuun raportointipalautuksen sijaan, niin siihen on annettu aikaa tuonne 36. asti raportoida se. Sitten on tulossa tosinkin pieniä teknisiä muutoksia myöskin muille. Ja sitten tämän perus-Corep-raportoinnin lisäksi on tulossa myöskin uutta, kuten tämä DORA, mutta mä en käy sitä nyt läpi, koska siitä on ihan oma esitys. Ja sitten on myöskin näitä MiCAR-asetuksia, mutta näitä toimijoita nyt tällä hetkellä on Suomessa, niin ei käydä sitä sen enempää sitten läpi. Mutta tosiaankin koko ajan tilanne muuttuu, niin seurataan tilannetta ja näin. Sitten mitä tiedetään näistä tulevista muutoksista, niin EBAhan on jo kertonut siellä tästä 4.1 ja 4.2. 4.1 olisi tulossa tuossa keväällä. Sitten uudestaan ainakin hyvinkin pian, mutta se nyt ei ole ihan niin massiivinen ja valtaisa kuin tämä 4.0 muutos. Siellä olisi MiCAR ja Pilar 3 tietoja muun muassa ja sitten tosinkin näitä benchmarking-lomakkeita on vähän uusittu. Sitten 4.2 vähän jo tiedetään, mitä siellä on tulossa. Ja tosinkin EBAn sivuilla on tietoa sitten näistä. Sitten on tosinkin konsultoinnille tulossa vielä näitä papereita, missä tosiaankin näitä uusia vaatimuksia käydään läpi, niin ne on myöskin sitten tulossa. Ja sen verran mä voin kertoa tuosta 4.0, että tosiaankin mehän työskennellään jo näiden muutosten parissa ja ne on tulossa sinne raportoijan portaaliin raportoitavaksi arviolta maalis-huhtikuun siinä, mutta tosinkin tiedotetaan näistäkin sitten varmasti sitten raportointitiedotteiden parissa. Näin. Sitten tässä oli lyhyesti nämä epämuutokset ja mä annan nyt Mikko Koutaniemelle vuoron ja hän kertoo pikkasen näistä teknisistä muutoksista, mitä nyt tässä mainittiin, niin mitä tulee sitten vaatimaan. Ole hyvä, Marika, Mikko. käännätkö kalvot, niin mun ei tarvitse. Kiitos. Tehdään, näin. Huomenta kaikille, Mikko Koutaniemi.
valvontateknologiat enimmäkseen tuolla teknisellä puolella toimi asiantuntijana. Eli EBA ITS-raportoinnissa otetaan XBRL CSV käyttöön tämän vuoden aikana. Eli tämä perinteinen XBRL on tätä XML-formaattia. Tässä vaiheessa tämä muutos koskee vain EBA ITS-raportointia. On odotettavissa, että tämä jossakin vaiheessa tulee koskemaan myös ei-jopa ITS-raportointia. Ennen kaikkea tämä koskee niitä, jotka tuottaa raportteja omista järjestelmistään. Eli ne, jotka hyödyntää raportoijan portaalin lomakepohjaa, niin siihen ei tule muutosta. Ja tällä hetkellä tavoitteena on, että FIVA siirtyy käyttämään tätä uutta formaattia syyskuun lopuraportoinnista tänä vuonna. Poikkeuksena on DORA, tämä TVT-sopimusrekisteri, josta on enemmän sitten vähän myöhemmin tuossa iston esityksessä. Eli DORA alkaa suoraan XBRL CSV:nä ja tästä julkistetaan lisätietoja raportointitiedotteesta siinä vaiheessa, kun me saadaan tuolta raportointijärjestelmätoimittajan puolelta kaikki nämä yksityiskohdat kuntoon. Mutta valmistautua voi. EBAn tekninen dokumentaatio versio 4.0 sisältää nämä kaikki määritykset CSV-raporttien tuottamiseen. Kiitoksia. Sitten on Torsten MK-raportoinnista. All right. Hetki. Hyvä. Eli huomenta vaan kaikille. Mun nimi on Torsten Grosschub ja toimin FIVassa pankkivalvonnassa johtavana asiantuntijana luottoriskeissä ja kerron nyt tässä webinaarissa lyhyesti tästä uudesta maksukyvyttömyysriskien raportoinnista, MK-raportista. Eli jos vähän taustaa tähän raportointiin, niin kesällä 2023 astui voimaan aivan uutta lainsäädäntöä liittyen maksukyvyttömyysriskien hallintaan kuluttajaluotonannossa. Eli tätä sääntelyä on nyt tullut sekä luottolaitoslakiin että sitten aivan uuteen laki eräiden luotonantajien välittäjien rekisteröinnistä. Ja tässä samassa yhteydessä kesällä 2023 FIVAn valvontaan siirtyi sitten nämä eräät luotonantajat ja välittäjät. Ja parasta aikaa me ollaan finanssivalvonnassa laatimassa määräyksiä ja ohjeita liittyen tähän uuteen sääntelyyn. Ja näillä määräyksillä ja ohjeilla on tavoitteena ohjeistaa valvottavia siitä, että kuinka näitä maksukyvyttömyysriskien hallintaa kuluttajaluotonannossa tulee tehdä tuolla valvottavissa. Ja tätä maksukyvyttömyysriskien hallintaa tullaan sitten seuraamaan tällä nimenomaisella uudella MK-raportilla. Ja niin kuin Arttu tuossa alussa sanoi, niin määräykset ja ohjeet on parasta aikaa lausunnolla ja niissä on lausuntoaikaa vielä tuonne helmikuun alkuun asti. Sitten vielä vähän taustaa, eli tavoitteita tässä raportoinnissa, ja tämä tulee suoraan tästä uudesta sääntelystä, mitä näissä kahdessa laissa nyt on eli tavoitteena on määritellä se, että kuinka valvottavan tulee arvioida maksukyvyttömyysriskin kohtuullisuutta luoton myöntämisen yhteydessä, kun luottoa myönnetään kuluttajalle. Ja tätä kohtuullisuutta tullaan sitten jatkossa mittaamaan korkeimman riskin 5% luokan maksukäyttäytymisellä. Ja se tarkoittaa, ja siis tässä luokassa, jota me seurataan, niin siinä luokassa on ne hyväksytyt luotot tietyllä aikavälillä, joille silloin luotonhakuhetkellä on arvioitu
korkeimman riskin riskipisteet käytetyllä luottoriskimallilla. Sitten toisena tavoitteena on määritellä se, että kuinka valvottavan tulee mitata tämän käytetyn riskiluokitusjärjestelmän toimintamallin luotettavuutta maksukyvyttömyysriskin arvioinnissa luotonmyöntöhetkellä. Ja tätä luotettavuutta tullaan mittaamaan tämmöisellä Gini-kertoimella, joka siis mittaa sitä, että kuinka hyvin tämä luottoriskimalli, jolla näitä luottopäätöksiä tehdään, niin kuinka hyvin tämä malli toimii, eli kuinka hyvin se kykenee erottelemaan luotonmyöntöhetkellä hyvät maksajat huonoista maksajista. Ja sitten kolmas tavoite tässä näissä määräyksen ohjeissa on tosissaankin tämän MK-raportin määrittely. Eli tällä raportilla on tarkoitus seurata näitä kahta edellä mainittua asiaa, eli tämän korkeamman riskin 5% luokan maksukäyttäytymistä sekä sitten luottoriskimallin Gini-kertoimen arvoa. Tämä uusi sääntelyn mukaan Finanssivalvonta voi antaa myös tarkempia määräyksiä tämmöisistä raja-arvoista liittyen näihin kahteen edelliseen seurattavaan asiaan, mutta näitä raja-arvoja me ei vielä tässä määräyksen ohjeessa määrätä, vaan ne määritellään sitten mahdollisesti myöhemmässä vaiheessa sitten kun me ollaan nämä MK-raportin tiedot saatu ja analysoitu, niin sitten myöhemmässä vaiheessa mahdollisesti tulee sitten raja-arvoja, mutta ei siis vielä. Aluksi kerätään vain dataa ja analysoidaan se data sitten. Ja sitten jos mennään itse asiaan, niin mitä tämä MK-raportointi sisältää, niin ensinnäkin tämä raportointi on tarkoitus tehdä vuosittain. Tämä raportointi alkaa vuoden 2026 alussa. Ja se koskee todella kaikkia toimijoita, jotka myöntää vakuudettomia kuluttajaluottoja Suomessa. Toisin sanoen sekä suomalaiset että ulkomaiset pankit ja ulkomaisista pankeista sivuliikkeet ja myös ne ulkomaiset pankit, joilla ei ole sivuliikettä, mutta jotka ilman sivuliikettä myöntää rajan yli kuluttajaluottoja Suomessa. Ja näiden lisäksi sitten nämä muut kuluttajaluottoja myöntävät yritykset, jotka ei ole luottolaitoksia, vaan tyypillisesti paljon pienempiä yrityksiä, onhan siellä isompia toki myöskin. Mutta siis todella kaikki toimijat, jotka myöntää vakuudettomia kuluttajaluottoja, niin kuuluu tämän raportoinnin piiriin. Ja tarkasteluajankohtana tässä raportissa käytetään aina vuoden viimeistä päivää. Ja tarkastelujaksona, joka tarkoittaa sitä, että millä aikavälillä nämä luotot on myönnetty, jotka tähän raportointiin kuuluu, niin tarkastelujaksona käytetään vuoden mittaista jaksoa 1-2 vuotta ennen tätä tarkasteluajankohtaa. Eli jos esimerkillä vielä avaa sitä niin ensimmäisellä raportointikerralla raportoidaan tämän vuoden viimeisen päivän ajankohdalta ne uudet luotot, jotka on myönnetty ja perustettu aikavälillä tammi-joulukuu 2024. Ja sitten tässä raportoinnissa nämä luotot jaetaan 20 mahdollisimman yhtä suureen luokkaan.
Joo, tosiaan esittäjälle varmaan teknisiä ongelmia odotetaan, että Torsten pääsee liittyä uudestaan mukaan. Nyt missä vaiheessa tipahdin? Olisiko joku... Olit kalvolla 25. Right, nyt mulla ei näy tässä. Nyt näkyy. Joo. Eli missä kohti mä olin? Eli Tuossa kolmannen bulletin kohdalla taidettiin olla tarinassa. Okei. No mutta siis 20 riviä tulee näistä luotoista ja tosissaan 5% intervalleissa niin kuin huonoimmista luotoista lähtien parempiin luottoihin, niin kuin huonommat niin kuin maksutavan perusteella. Ja sitten jos katsotaan noita sarakkeilla on sitten raportoidaan erääntymättömät ja erääntyneet luotot, niistä kappaleet ja eurot, semmoisella ajattelulla, että alle 30 päivää, 30-90 päivää ja yli 90 päivää erääntyneet. Sitten sarakkeilla on takaisin maksetut luotot, näistä ainoastaan kappaleet, ja sitten vielä toteutuneet luottotappiot ja kappaleet euroissa. Ja sitten nämä toteutuneet luottotappiot sisältää myös tiedot mahdollisesti myydyistä luottokannoista sikäli kun niistä on tehty alaskirjauksia. Näiden lisäksi tällä raportilla on muutamia yksittäisiä lisätietoja, muun muassa tuotteen nimi. Tämä raportointi siis tehdään tuotteittain. Niin tämä tuotteen nimi, Gini-kerroin, jonka valvottava sinne syöttää määräyksen ohjeessa on ohjeet siitä, että kuinka tämä Gini-kerroin näillä annetuilla tiedoilla lasketaan. Ja sitten samaten valvottava syöttää sinne korkeamman 5% huoneen luottojen osuuden kaikista luokan luotoista, johon myöskin on niissä määräyksen ohjeessa ohjeet, kuinka se sinne syötetään ja lasketaan. Ja nyt tuossa tosissaan tämä MK-raporttipohja löytyy lausunnolla olevasta lausuntomateriaalista, joka löytyy lausuntopalveluista. Joo, kiitos. Ja sitten seuraava taisi olla, oliko Dorasta? Dorasta jatketaan sitten. Kiitos. Joo, hyvää aamupäivää munkin puolesta. Katsotaan, mä saan tämän esityksen täältä esiin ja saan vaihdettua sivua. Vähän sen. Joo, näin. Eli mun nimi on Isto Aho ja mä toimin vanhempana valvojana järjestelmävalvontaa tekevässä tiimissä ja meidän vastuulle kuuluu tämä Doraan liittyvä valvonta ja Doran implementointi täällä Fivan sisällä. Ja nyt tänään mä puhun tästä Doran tuomasta uudesta raportoinnista. Eli siellä on käytännössä kolmenlaista uutta säännöllistä raportointia. Tulee häiriöilmoituksia, sitten on tämä IT-sopimusrekisteri ja sitten on IT-häiriöiden vuosiraportointi. Näiden lisäksi on muutakin raportointia, mutta ne ei ole säännönmukaisia. Ihan lyhyesti siitä, että mitä tämä DORA on. Eli lähes kaikki työ nykyään organisoidaan tavalla tai toisella IT:n avulla ja siihen liittyy omanlaisia riskejä. Ja tähän asti ne on ollut eri asetuksissa ja säädöksissä hajanaisesti ja tämä DORA yhtenäistää finanssialan säädöksiä näiden asioiden suhteen ja
tässä oikeastaan niin kuin otsikkotasolla näkee, että miten niin kuin DORA vastaa siihen kysymykseen, että miten IT-riskejä pitää hallita. Siinä on ne 2 hallinnosta. Kerrotaan ja määrätään siitä, että miten häiriöitä ja poikkeamia tulee hallita ja raportoida. Moni näistä asioista tähtää toiminnan jatkuvuuteen ja siihen liittyy sitten niin kuin erilaiset varmistelut, kahdentamiset, testaaminen, asioiden opetteleminen etukäteen ja tämän tyyppiset asiat. Ja DORassa on tällaisista myös säädetty. Tässä on hyvä huomata, että moni vanha operatiivisiin riskeihin liittyvä raportointi jatkuu sellaisenaan. Esimerkiksi tämä vuosi-ilmoitus operatiivisten riskien aiheuttamista tappioista tai ulkoistamisista tehtävät ilmoitukset, niin niitä tulee yhä tehdä. Tämä häiriöilmoitukset, niitä on kanssa pitänyt tähän asti tehdä, mutta nyt tuo sisältö muuttuu ja kynnysrajat muuttuu ja samalla sitten poistuu esimerkiksi tämä PSD2 mukaiset häiriöilmoitukset. Jatkossa on ainoastaan näitä DORAn mukaisia häiriöilmoituksia. Samalla me saadaan nämä vapaaehtoiset kyberuhkailmoitukset, sitten tosiaan tämä ICT-häiriöiden vuosiraportointi ja sopimusrekisteri. Tuossa on mainittu vielä lisäksi tämä tällainen raportti IT-riskihallintajärjestelmän uudelleen tarkastelusta tai katselmoinnista laadittava, joka on myös tällainen säännöllisesti yhtiössä tehtävä raportti, josta me ollaan kiinnostuneita. Okei, mennään sitten itse asiaan, eli häiriöraportointi ja tähän liittyviä asioita. Tuossa on muutama linkki, joista löytyy lisätietoa. Ja esimerkiksi mä en ole ottanut tähän tarkasti näitä luokittelukriteereitä tai olennaisuusrajoja. Ne kannattaa katsoa suoraan tuolta delegoidusta asetuksesta. Toi kuva oikealla, niin se summeraa lyhyesti, että miten nämä raportit kulkee täällä. Eli nyt jos yhtiö lähettää meille raportin, niin me toimitetaan se eteenpäin EU-valvontaviranomaisille. Toisin sanoen kaikki raportit menee ESMalle ja sitten SI-pankkien häiriöraportit menee lisäksi EKPlle. Ja jos kyse on merkittävästä systeemisestä häiriöstä, niin sitten tiedot välitetään tuolle SCIF-taholle. Ja kyberuhkista niin me vaihdetaan tietoa aktiivisesti Kyberturvakeskuksen kanssa. Näiden lisäksi tietosuojavaltuutetulle lähetetyt tietosuojailmoitukset tulee lähettää meille. Tämä on kanssa se, mikä on ihan nykyistäkin toimintaa. Ja tässä on hyvä huomata se, että jos tietosuoja-ilmoitukseen tai tietosuojahäiriöön liittyy järjestelmäongelma, niin siinä kohtaa me tarvitaan tämä järjestelmähäiriöilmoitus, tai siis DORAn mukainen häiriöraportti. Häiriöraportointia voi ulkoistaa. Tämä liittyy ehkä enemmän ryhmiin ja sitten on toki toimijoita, jotka käyttää jotain suomalaisia tahoja, jotka rakentaa raportointia. Tämä on mahdollista ja tuossa artiklassa 6 kerrotaan niitä ehtoja, että miten tätä pitäisi tehdä tai pitää tehdä. Nyt tämän DORAn soveltamisen alkaessa niin meille ei kuitenkaan tarvitse erikseen lähettää
näitä pyyntöjä tai ilmoituksia näistä ulkoistamisista, vaan me voidaan jatkaa näillä käytännöillä, mitä on jo nyt käytössä. Ja jos meillä on tarvetta tehdä poikkeuksia niihin, niin me otetaan suoraan sitten yhteyttä. Mutta tämä on hyvä muistaa sitten, että jos näissä järjestelyissä tapahtuu muutoksia, niin niistä pitää informoida meitä. Toinen vähän samankaltainen on tämä häiriöiden aggregointi, siis siinä mielessä, että myös näistä pitää kertoa meille, mutta nyt tämän DORAn soveltamisen alkaessa ei tarvitse erikseen ottaa yhteyttä, vaan jatketaan näillä nykyisillä käytännöillä. Tämä koskettaa enemmän ryhmiä ja lyhyesti tämä aggregointi tarkoittaa siis sitä, että jos ryhmässä on monia yhtiöitä, joita koskettaa yksi ja sama IT-häiriö, niin kaikkien yhtiöiden puolesta voi lähettää yhden häiriöilmoituksen, eikä tarvitse lähettää useita. Ja taas kerran, jos haluat tarkastaa täsmälleen nuo ehdot, niin ne löytyy tuolta artiklasta 7. Häiriöiden luokittelemisesta löytyy tuosta delegoidusta asetuksesta tarkemmin tietoja. Lyhyesti, häiriö on merkittävä, jos se koskettaa kriittistä palvelua, tai sitten jos 2 tai useampi kriteeri täyttyy. Ja niitä kriteereitä, jotka myös löytyy tuosta asetuksesta, on listattu asiakkaisiin, vastapuolien liiketoimiin liittyen, maineeseen liittyen, palvelukatkosten kestoon liittyen, maantieteelliseen laajuuteen, dataan, palvelujen kriittisyyteen ja sitten taloudellisiin vaikutuksiin liittyen. Ja tuossa on noita artikloja lueteltu muutamia. Näiden lisäksi kaikki murtautumiset ja tällaiset kyberhäiriöt, niin ne on automaattisesti merkittäviä ja niistä pitää tehdä häiriöilmoituksia. Okei, sitten mennään ihan käytäntöihin. Eli kun häiriö havaitaan, niin kuinka nopeasti näitä eri ilmoituksia pitää lähettää, niin tähän kalvolle on sumerattu nämä kaikki. Eli näitä häiriöraportteja on 3-laisia, alkuväli- ja loppuilmoituksia. Niistä tulee lyhyet kalvot kohta, mutta toiminta alkaa tietenkin alkuilmoituksen lähettämisellä. Ja nyt jos esimerkiksi maanantaina kello 8 havaitaan häiriö, niin joka on merkittävä, joka tulee raportoida, niin se tulisi raportoida Finanssivalvonnalle tiistaihin kello 8 mennessä. Sitten väliilmoitus tulee raportoida siitä 72 tunnin kuluessa, eli nyt jos oltiin tiistaina kello 8, niin me päästään keskiviikko torstaihin perjantai-aamuun kello 8 mennessä, jolloin tuo väliilmoitus pitää tehdä. Ja näitä väliilmoituksia voi tehdä useampia, ja loppuilmoitus tulee tehdä viimeisestä väliilmoituksesta kuukauden kuluessa. Nyt sitten jos kuitenkin tämä oli kriittiseksi luokiteltu häiriö, niin silloin tämä maanantaina kello 8 havaittu häiriö pitää raportoida maanantaina kello 12 mennessä. Ja sitten nämä väliilmoitusten ja loppuilmoitusten aikarajat lähtee juoksemaan siitä eteenpäin. Tähän liittyy sitten tällainenkin tapaus, että jos on alkujaan todettu tai ajateltu, että kyse on ei-kriittisestä häiriöstä, ja sitten huomataankin hetken päästä, että se on kriittinen häiriö. Sanotaan vaikka, että kello 12 maanantaina nyt huomattaisiin, että tämä on kriittinen, niin se tarkoittaisi sitä, että se häiriöilmoitus pitäisi tehdä maanantaina kello 16 mennessä.
Ja taas kerran väli-ilmoitusten ja loppuilmoitusten aikarajat lähtee juoksemaan siitä eteenpäin. Joillain toimijoilla on helpotuksia näistä aikarajoista siinä mielessä, että viikonloppuisin ja pyhäpäivisin ei tarvitse lähettää häiriöilmoituksia, vaan ne voi toimittaa seuraavana arkipäivänä kello 12 mennessä. Eli nyt esimerkiksi, jos tämä havainto tapahtuisi tai tehtäisiin lauantaina, niin häiriöilmoituksen voi toimittaa maanantaina kello 12 mennessä ja sitten siitä taas lähtee tämä väli-ilmoitusten aikarajat juoksemaan ja sitten niistä lähtee taas sitten juoksemaan loppuilmoitusten aikarajat ja niissä toimii tämä sama sääntö, että jos nämä aikarajat osuu viikonloppuihin tai pyhäpäiviin, niin seuraava arkipäivä ja kello 12 mennessä riittää. Mutta on poikkeus, joka koskettaa vain osaa toimijoita. Esimerkiksi luottolaitoksilla ei ole tätä mahdollisuutta, vaan heillä se lauantaina tapahtunut häiriö, jos se on kriittinen, niin pitäisi tulla 4 tunnin sisään sitten lauantaina tai sunnuntaina aamulla. Katsotaan näitä sisältöjä hyvin tiiviisti, eli mä vaan luonnehdin, minkä tyyppisiä sisältöjä näissä ilmoituksissa on. Nämä raporttitemplateit löytyy jo Fivan web-sivuilta. Sinne on tehty Fivan, tai oikeastaan Dorasta on tehty oma sivusto, jonne on nyt kerätty aika mukavasti näitä eri linkkejä, mitä tässäkin esityksessä näkyy. Ja sen pitäisi löytyä ihan Googlen avullakin kohtuu helposti tämä Fivan Dora-sivusto. Ja sitten myös siellä, missä on nämä raportointiohjeistukset, niin siellä on linkkejä näihin eri templateihin useammalla eri kielellä myöskin. No, alustavan ilmoituksen sisältö, eli tietoja raportoijasta, ja tässä tosiaan voi laittaa useamman yhtiön tiedot yhdellä ilmoituksella silloin, kun nämä aggregointiin liittyvät ehdot täyttyy. Ja itse häiriöstä kerrotaan ongelmasta ja sitten siitä, että mitkä kynnysarvot ylitty, että tämä raportti piti lähettää ja sitten miten tämä häiriö havaittiin. Itse väliraportilla kerrotaan sitten tästä häiriöstä selkeästi enemmän, että kuinka pitkään se on kestänyt, minkälaisia toimenpiteitä tämän johdosta on tehty, arvioita ja tietoa vaikutuksista ja niin edespäin. Loppuraportti sisältää juurisyistä tietoa, kuvauksen häiriön ratkaisusta ja tarkempaa tietoa häiriöstä. No, oikeastaan tietoa, joka jo tuli edellisissä esityksissä esille, ainakin osittain. Eli siellä on kerrottu, että miten nämä tunnistautumiset ja valtuutukset voi tehdä. Näitä tietoja löytyy Fivan sivuilta hyvin ja nämä häiriöraportit tehdään tällä FISA-järjestelmällä. Nyt keväällä 2025 tämä tehdään Excelillä ja myöhemmin siihen tilalle tulee web-lomake. Myös nämä vapaaehtoiset kyberuhkailmoitukset tulee tällä samalla FISA-kanavalla. Sitten sellainen hankalampi kysymys tässä kohtaa on, että keiden kaikkien tulee raportoida, ja jotkut sivuliikkeiden edustajat on kysynyt tätä, niin silloin kun häiriö koskettaa suomalaisia asiakkaita, niin Finanssivalvonta tarvitsee sen häiriöraportin. Eli tämä oli niin kuin viesti näille sivuliikkeiden edustajille. Kyberuhkaraportista
Tämä on kanssa tuossa samaisessa delegoidussa asetuksessa kerrottu, että mitä se sisältää. Ja tämä template, niin se on selkeästi pienempi kuin tuo häiriöraportti. Siellä on parisenkymmentä kenttää ja taas kerran raportoijasta tietoa ja sitten tietoa tästä itse uhkasta ja toimenpiteistä, mitä sen johdosta on tehty. Mutta siitä ei sen enempää kommentteja. Okei, mennään sitten näihin ICT-häiriöiden vuosiraporttiin. Tuossa oikealla palstalla näkyy tuo raportin template ja se on kohtuu simppeli siinä mielessä, että sinne tulee ainoastaan tietoa siitä, että milloin on toimitettu häiriön loppuilmoitus ja minkälaisia kustannuksia siihen on liittynyt, ja sitten se on lista näitä tietoja. Tämä itse raportointi alkaa ensi vuonna ja se tulee koskettaa tämän vuoden häiriöitä. Ja tarkemmat ohjeet, jos sellaisia on tarvetta, niin tulee sitten myöhemmin. Tuossa on myös linkki noihin säännöksiin. Sellainen jäi sanomatta, että osa näistä alemman tason RTS:istä ja ITS:istä on vielä draft-tilassa, ja niitä on nyt ilmeisesti aika pian tulossa myös tähän viralliseen lehteen ja sitä kautta voimaan virallisestikin, mutta niihin ei ole oletettavissa mitään kovin isoja muutoksia enää. Eli kyllä ne englanninkielisillä pärjää ja niiden avulla pystyy valmistelemaan asioita hyvin. Sitten päästään tähän sopimusrekisteriin. Tätä sopimusrekisteriä kerätään EU-tasolla sen tunnistamiseksi, että mitkä IT-toimijat ovat systeemisesti kriittisiä EU-tasolla. Ja jotta tämä onnistuisi, niin kansallisten valvojien kautta kerätään tietoa sopimuksista ja sitten kansalliset valvojat välittää tätä eteenpäin EU-valvojille. Nyt keväällä tämä raportointi menee poikkeavalla aikataululla siten, että referenssipäivänä toimii maaliskuun viimeinen päivä ja tämä raportointi tulee tehdä huhtikuun loppuun mennessä. SI-pankeilla on kireempi aikataulu tässä. Mä oletan, että SI-pankit on kuullut jo siitä aikataulusta. Itse olen saanut vain sellaisen tiedon, että huhtikuun puolen välin mennessä, mutta en tiedä täsmällistä päivää, mikä siellä on annettu siihen rajaksi. Sitten jatkossa normaali aikataulu on tuossa ylempänä mustalla, eli referenssipäivä on vuoden viimeinen päivä ja raportointi tulee tehdä maaliskuun loppuun mennessä. Tässä on pieni poikkeus, eli SI-pankit raportoi suoraan EKP:lle, mutta kaikki muut raportoi FIVAn kautta. Itse rekisterin tai tämän raportin sisältöön en mene tässä kovin tarkasti, mutta minulla on muutama nosto. Toi täytäntöönpanoasetus kertoo tietosisällöistä ja meillä on tullut jonkun verran kysymyksiä nyt, että onko Excel-templatea jaossa tai saatavilla, ja valitettavasti sellaista templatea, joka olisi täsmälleen tuon täytäntöönpanoasetuksen kaltainen, ei ole vielä, mutta sitten tähän edellisen tietomalliin 3.5 ja kesän dry-runissa tehdyn tai käytetyn Excelin tietosisältö on
lähes sama kuin tässä täytäntöönpanoasetuksessa. Jos sellaista tarvii, niin siitä saattaa olla apua. Ja sitten sen lisäksi tuossa aiemmin näissä esityksissä viitattiin tähän tietomalliin versio 4.0, niin siellä on esimerkkiraportti, joka on kyllä pilkottu CSV-tiedostoiksi, niin niistä saattaa myös olla apua, jos täytyy itse muodostaa tällainen Exceli, niitä kannattaa katsoa. Yksi esimerkki tällaisesta, joka oli ehkä jonkunmoinen kipukohta, oli tämä ICT-sopimuskumppaneiden yksilöinti, josta ilmeisesti jonkun verran tuolla EU-tasollakin on ollut kädenvääntöä. Ja se on nyt kerrottu tuolla täytäntöönpanoasetuksessa, eli ei ole pakko käyttää lei-koodia, vaan myös tämä EU-ID-koodi käy. Ja siellä oli muutama muukin tapa, joita nyt en luettele tässä, ne löytyy tuosta täytäntöönpanoasetuksesta. Keiden sitten tämä pitää tehdä tämä raportointi, niin tämä tapahtuu emoyhtiöiden kautta ja lyhyesti se on se ylin emo, joka EU-tasolta löytyy. Ja nyt jos on sitten sellainen sivuliike täällä, jolla ei ole EU:ssa toimivaa emoa, niin se tarkoittaa sitä, että silloin sivuliikkeen pitää raportoida ja tehdä nämä sopimusrekisterit. Lyhyesti näistä tietosisällöistä, eli ne on niitä erillisiä CSV-tiedostoja siinä tietomallin 4.0 versio esimerkissä tai erillisiä välilehtiä siinä Excelissä tai Excel-templateissa, ja jokaisessa välilehdessä oli jonkun verran niitä eri sarakkeita tai tietoja. Niin en käy niitä läpi tai avaa sen enempää. Että lyhyesti nämä tiedot sisältää tietoa raportoijasta, siitä yhteisön rakenteesta, jossa on isommasta ryhmästä kyse, mukaan lukien sivuliikkeet, yleistietoa näistä sopimusjärjestelyistä ja yksityiskohtaisempaakin tietoa niistä, mukaan lukien sisäiset järjestelyt. Sitten näistä kolmansista osapuolista luonnollisesti on paljon tietoa, mukaan lukien alihankintaketjut. Sen lisäksi näitä pitää linkittää yhtiön toimintoihin siten, että siellä kerrotaan, että mikä sopimus kertoo tai tukee mitäkin toimintoa yhtiössä. Ja lisäksi siellä on sitten näiden palvelujen arviointiin liittyviä tietoja, mitä toimittaa. All right. Tässä oli mun esitys. Täällä on kalvoilla muutama linkki, mutta näitä tässä löytyy nykyään paremmin Fiva-web-sivuilta. Ja tässä kohtaa oikeastaan sanon kiitos ja voidaan siirtyä seuraavan esitelmään. Joo, kiitos Isto. Ja huomenta vaan kaikille munkin puolesta. Nimi on Eemeli Peltola ja työskentelen asiantuntijana finanssivalvonnan taloudellinen analyysitoimistossa. Ja seuraavana minun olisi tarkoitus aika lailla kertausluontoisesti esitellä tätä uutta raportointijärjestelmää. Eli lähdetään liikkeelle ihan tuosta suomi.fi-kirjautumisesta ja kuinka navigoida tuolla raportoijan portaalissa. Ja sitten edetään raporttien toimitukset näkymään, jossa voidaan katsoa raportointivelvollisuuksia ja lähettää raportti web-lomakkeella. Toinen vaihtoehtoinen tapa toimittaa raportti on tuo lataa tiedostot näkymä, jossa ainakin kansallisten raportointien kohdalla niin pystyy lataamaan CSV-tiedoston sisään. Ja katsotaan myöskin
keskustelutoiminnallisuutta. Eli linkit tänne raportoijan portaaliin ja validointipalveluun löytyy Finanssivalvonnan verkkosivulta kohdasta raportointi, taloudellisen tilan ja riskien raportointi, uusi järjestelmä. Ja tämä raportoijan portaali oli tosiaan se ympäristö, mihin se lopullinen raportti sitten toimitetaan, ja validointipalvelus pystyy tarkistamaan raportin validoinnit, lähettämään testiraportteja vapaasti. Ja esittelen tätä järjestelmää meidän omassa testiympäristössä, mutta se näyttää kutakuinkin samalta kuin se oikea raportoijan portaali. Eli normi.suomi.fi tunnistautumisen tapaan, niin aluksi valittaisiin just se pankki ja syötettäisiin omat tiedot tänne. Ja tarkistetaan, että omat tiedot on oikein. Ja seuraavaksi valitaan, että minkä yhteisöjen puolesta asioidaan. Ja kuten tuossa suomi.fi esittelyssä mainittiinkin, niin kannattaa valita nämä molemmat, että varmasti saa sitten sähköposti-ilmoitukset uusista viesteistä. Joo, ja nyt saavuttiin tänne portaalin kotisivulle. Ja mitä tässä ensimmäisenä nähdään, on näitä erilaisia näkymiä. Ja vasemmalla sivupalkilla on sitten pikakuvakkeita, muun muassa tänne raporttien toimitukset ja lataa tiedosta näkymiin, jota käydään läpi. Ja sitten täällä on tämä viestinnät. Asynkrooniset tehtävät on aika lailla ylimääräisenä täällä raportoijille, että niillä ei ole oikeastaan käyttöä. Mutta jos on ihan ensimmäistä kertaa kirjautumassa tänne portaaliin, niin kannattaa käydä täällä vasemman alanurkan henkilötietosivulla ja tarkistaa, että täälläkin varmasti kaikki nimitiedot ja sähköpostit on oikein. Ja hyvä on myös huomata, että täällä sähköposti-ilmoituksessa on täppä päällä. Käyttöliittymän kieleksi voi valita suomen, ruotsin tai englannin, ja se on hyvä laittaa näihin kaikkiin 3 kohtaan samaksi. Tähän viimeiseen se pitää naputella sitten käsin. Ja kun on tehnyt muutoksia, niin painetaan täältä tallenna. Ja sitten on hyvä vielä päivittää tämä sivu, että ne muutokset varmasti tulee voimaan. Joo, mutta lähdetään katsomaan raportointivelvollisuuksia täältä raporttien toimitukset näkymästä. Eli täällä ihan ylhäällä näkyy näitä erilaisia suodattimia, joilla voi hakea raportointivelvollisuuksia. Ja mä voisin hakea tähän nyt noita V-alkuisia tiedonkeruita, joita lisättiin tässä vuodenvaihteessa portaaliin. Ja kun valinnat on tehty, niin täältä sitten painetaan tätä play-nappia. Ja lista raportointivelvollisuuksista aukesi tähän alas. Ja mitä tämmöisessä yksittäisessä raportointivelvollisuudessa näkyy, on just tämä määräpäivä ja mikä on sen raportin tila. Ja tilahan voi olla joko tehtävä, käynnissä tai valmis. Tehtävä tarkoittaa vielä sitä, että raportin toimittamista ei ole aloitettu. Käynnissä tarkoittaa sitä, että se on avattu web-lomakkeella, mutta sitä ei ole vielä lähetetty. Ja valmis tarkoittaa sitten onnistuneesti saapunutta raporttia. Valmiissa raportissa on myöskin tiedot, että onko siellä ollut mahdollisesti validointivirheitä. Ja oikeassa reunassa löytyy tämmöinen tiedot-nappi, niin tästä näkee, että mitä kaikkia lomakkeita siihen raportointivelvollisuuteen kuuluu. Oikeassa yläkulmassa näkyy tämmöinen näytä aiemmat raportoinnit, laatikko. Ja tähän kun laittaa
ruksin, niin sitten näkee myös semmoiset raportointivelvollisuudet, mihin on jo toimittanut raportin ja joiden määräpäivä on jo mennyt. Eli jos mä täältä esimerkiksi katson vaikka tuolle syyskuun tiedon ajankohdalle raportteja, tässä näkyy nyt näitä keskeneräisiä ja yksi, joka on myöhässä, niin sitten jos laittaisin täpän tähän näytä aiemmat raportoinnit ja painan täältä play, niin sitten saa myöskin nämä valmiit tänne näkyviin. Mutta jos on tosiaan yhtään epävarma olo, että näkyykö varmasti kaikki raportit, niin tätä täppää on ihan hyvä pitää täällä. Joo, mutta seuraavaksi voisi lähteä täyttämään tätä VL-raporttia. Ja tässä yleiskatsausnäkymässä niin tämä raportin toimitus on jaettu vaiheisiin, eli taulukoiden täyttö, validointi ja lähetys. Ja uuden raportin täyttämisen voi aloittaa tästä luo uusi raportointiversio painikkeesta. Noin. Ja nyt me huomattiin, että tänne taulukoiden täyttökohtaan tuli tämmöinen 3/3 täytetty ja 3 merkitty tyhjäksi. Tämä 3/3 täytetty meinaa tässä kohtaa lähinnä sitä, että kaikki lomakkeet on muokkaa tilassa. Ja 3 merkitty tyhjäksi tarkoittaa sitä, että millekään niistä ei ole täytetty arvoja. Ja vähän tästä täytä tiedot painikkeesta, niin muokkaa näitä lomakkeita. Noin, ja nyt tämä lomake visualisoitu tähän oikealle puolelle ja vasemmalla puolella olevasta listasta voin sitten navigoida niitä välillä. Aloitan tämän header-lomakkeen täyttämisen painamalla tätä oikeasta yläkulmasta muokkaa. Joo. Ja tänne sitten vaan naputtelen näitä tietoja. Kun on valmista, niin painan täältä tallenna. Ja takaisin noihin muille lomakkeille pääsee tästä takaisin painikkeesta. Ja yleisesti ottaen on hyvä käyttää näitä portaalin omia peruutuspainikkeita. Et sitten jos käyttää selaimen omaa paluupainiketta, niin se saattaa heittää vähän kauemmas siellä portaalissa. Seuraavaksi mä otan tämän VL08F-lomakkeen. Vähän tuosta muokkaa. Ja tämä voisin itse asiassa täyttää Excelin avulla, hoituu vähän nopeammin. Eli voin ladata Excelin ulos tästä vie Excel-muodossa painikkeesta. Joo. Ja tähän sitten laitan joitain arvoja. Ja sitten vielä tallennan. Noin. Ja sitten mä pystyn lataamaan tämän Excelin sisään tästä tuo Excel-tiedosta painikkeesta. Ja pystyn joko raahaamaan sen tiedoston tähän tapaan. Tai sitten olisin voinut painaa vain tästä tiedostopainikkeesta, jolloin mä olisin voinut selata mun tietokoneen omia kansioita ja hakea sitä kautta. Painan tästä nyt OK. Joo, ja arvot tuli paikalle. Laitan tästä vielä tallenna. Joo, ja palaan tänne
yleiskatsauskohtaan. Ja seuraavaksi mä voisin tarkistaa validoinnit tälle raportille. No niin, ja validointien tulokset aukesi tähän alempaa ikkunaa. Ja tässä näkyy keltaisella palluralla nämä varoitustason virheet ja punaisella sitten nämä estävät virheet. Ja kun mä painan tätä palluraa ja sitten näitä nuolia, niin mä pystyn saamaan lisätietoa siitä virheestä. Ja täällä mainitaan, että sähköpostiosoitteessa on jotain vikaa. Ja huomaankin, että täällä on jäänyt kenttä täyttämättä, niin voi lähteä sitten korjaamaan sitä suoraan tästä mockup-painikkeesta. Noin. Ja tallennan muutokset. Sitten minulla olisi periaatteessa mahdollista myöskin niin kuin tässä kohtaa suorittaa validointi, mutta nyt se tekisi sen itse asiassa vaan tälle yksittäiselle lomakkeelle ja saattaisi tulla vähän kummallisia virheilmoituksia, niin se on parempi aina palata tänne yleiskatsaus näkymään ja täällä sitten ajaa ne validoinnit koko sille raportille kerralla. Noin. Ja punainen virhe katosi. Täältä löytyy vielä nämä varoitustason virheet. Ja näyttäisivät liittyvän kaavoihin. Ja tässä kun mä menen tänne lomakkeelle, niin nämä solut, mihin se kaava viittaa, niin on korostettu keltaisella. Ja jos mä haluaisin nämä tarkistusten tulokset itselleni vielä Excel-muodossa, mä painan täältä 3 palluraa ja sitten vielä Excel-muodossa taulukoiden kanssa. Joo, ja siitä avautui tämän näköinen tiedosto. Eli täällä löytyy nämä lomakkeet ja sitten itse niihin varoituksiin pääsee käsiksi painamalla näitä warningeja. Ja sitten täällä vasemmalla reunalla on vielä näitä plussia, niin näistäkin pääsee tarkemmin porautumaan, että mitä arvoja esimerkiksi siellä virheellisissä soluissa on ollut. Joo. Mutta siinä kohtaa, kun on tyytyväinen raporttiin, niin voin painaa täältä hyväksy ja lähetä. Ja nyt tämä huomauttaa minua, että raportoinnissa on yhä virheitä tai varoituksia, ja että mä voin lähettää sen, mutta valvoja voi hylätä lähetyksen. Tässä tapauksessa mä kuitenkin lähetän tämän raportin. Noin, tuli tämmöinen viesti, että tämä raportointi, jossa on seuraavat taulukot on hyväksytty. Ja tänne päivitty tieto, että raportti on hyväksytty ja lähetetty. Eli nyt on periaatteessa kaikki valmista. Jos mä haluaisin itselleni vielä tämän raportin CSV-tiedostona, niin mä voin ladata sen tästä vielä raportointipainikkeesta. Eli tämä on tämmöinen CSV-tiedosto, jonka pystyy sitten lataamaan sisään tuolta lataa tiedostot näkymästä. Ja periaatteessa tässä olisi mahdollista vielä ladata itselleen validointiraportit, mutta tässä on itse asiassa tällä hetkellä bugi ja tämä ei toimi, mutta on kuitenkin työlistalla korjattavana.
Ja tosiaan uusia raportointiversioita on mahdollista lähettää niin kauan kuin on vielä määräpäivään aikaa painamalla täältä luo uusi raportointiversio. Ja täällä tämä kysyy, että haluanko mä luoda tyhjän raportointiversion vai ottaa sen vanhan version pohjaksi. Voisin nyt ottaa tuon vanhan version pohjaksi. Ja nyt tosiaan ollaan taas lähtöpisteessä. Ja täältä voi myöskin niin kuin selata näitä eri raportointiversioita tästä raportointiversion numeropainikkeesta. Joo, mutta tässä oli kutakuinkin tämä raporttien toimituksesta näkymä. Seuraavaksi voisin tätä lataa tiedostonäkymää esitellä. Ja täällä nyt oikeastaan oleellisin on tämä ylhäällä oleva tiedoston lataus kuvake. Ja voisin siihen laittaa pari erilaista raporttia. Eli kaahasin nyt tässä tapauksessa just tuon tiedoston tuohon sisään. Painan tuosta nuolta. Noin. Ja tässä tosiaan menee yleensä minuutti pari, kun nämä raportit latautuu sisään, että siinä se vähän riippuu tiedoston koosta. Ja näiden raporttien tila päivittyy, kun tilan päivittymisen näkee, kun painaa tätä päivitä luettelo -painikkeesta. Yes, hei. Pikkuhiljaa järjestelmä integroi niitä raportteja. No niin, tähän alimpaan raporttiin, tähän tiedoston validointisadekkeelle ilmestyy jo tämmöinen pukkimerkki, mikä tarkoittaa sitä, että raportilta ei löytynyt validointivirheitä. Ja tiedoston tila on vielä odottaa siirtämistä. Senkin pitäisi ennen pitkää sitten mennä siirretään tilaan. Palauteraportin pystyy lataamaan tästä palauteraporttikuvakkeesta. Täältä avautuu tämmöinen zippikansio, jossa on samannäköinen Excel-tiedosto kuin mitä tuossa aiemmin jo tutkailtiin. Eli löytyy nämä lomakkeet ja tarkistusten tulokset. Tiedoston historian näkee tästä kellokuvakkeesta. Tässä näkyy, että miten se raportti on edennyt siellä järjestelmässä. Ja oikeanpuolimmaisessa välilehdessä näkisi sitten viestit, jos on siihen raporttiin kiinnitetty jotain keskusteluita. Tähän keskimmäiseen raporttiin on tullut tämmöinen kädenkuva, mikä tarkoittaa sitä, että sieltä löytyy noita varoitustason virheitä. Tilaan kuitenkin siirretään, eli se ei estänyt raportin latautumista järjestelmään. Tähän ylimpään tuli nyt kuitenkin integrointivirhe, eli siellä oli joku latauksen estävä virhe. Ja tässä ihan oikeanpuolimmaisessa sadakkeessa on sitten jonkunlainen selitys siitä, että mikä siellä raportilla oli mahdollisesti ongelmana. Ja tässä kohtaa tämä viittaa
tiedonantajatasoon, eli järjestelmä odotti tiedonantajatasoa 410, mutta sieltä löytyi 999. Ja tästä kun katsoo tiedostonimeä, niin huomataan, että tänne oli eksynyt väärä tiedonantajataso. Joo, tässä oli varmaan tärkeimmät tästä datatiedostot näkymästä. Sitten vielä tämä se keskustelutoiminnallisuus. Eli tästä löytyy vasemmalta reunalta nämä keskustelut ja sitä klikkaamalla saa sitten itse sen viestiketjun auki. Oletuksena tässä näkyy lukemattomat viestit, mutta sitten kaikki viestit saa näkyville tästä kirjekuvakkeesta. Ja täällä sitten pystyy muokkaamaan tai muuttamaan luetun viestin takaisin lukemattomaksi painamalla tätä viestin vasemmassa reunassa olevaa vaaleansinistä palkkia. Ja sitten viestejä on myöskin mahdollista hakea suodattimien avulla. Eli tässä on tämmöinen suodatinpainike. Ja esimerkiksi tiedonkeruun tyypin mukaan voi sitten tällainen suodattaa. Myöskin hakupalkin avulla voi hakea, ja tämä löytää viestin otsikon tai sitten näiden viestin tunnisteiden perusteella näitä viestejä. Ja uuden viestin pystyy aloittamaan tästä uusi viestintäpainikkeesta. Ja uuteen viestiin pitää laittaa viestintätyyppi, eli käytännössä aina se on joko tieto- tai mitätöintipyyntö. Ja jonkinlainen nimi myöskin pitää laittaa tälle viestille. Ja kontekstiin pitää merkata yhteisö ja raportointityyppi. Vapaaehtoisesti sille voi myös merkata nämä tiedonantajatasot, raportointivuodet ja vuoden ja ajanjakson. Ja kelle tämä viesti näkyy, niin määräytyy just tämän yhteisö- ja raportointityyppi kontekstin mukaan. Eli kaikki henkilöt, joilla on oikeus tähän merkattuun yhteisöön ja tiedonkeruun, niin näkee tämän viestin. Ja tässä kohtaa on tärkeää myöskin huomata, että jos viestiin on merkattu useampi yhteisö, niin sitten henkilöt, joilla on oikeus jompaan kumpaan näistä yhteisöstä sekä tähän raportointityyppiin, niin näkee tämän viestin. Meidän suositus olisi se, että yhdessä viestissä käsiteltäisiin aina vain yhden yhteisön asioita, eli se on tietoturvan kannalta paljon parempi. Ja me tullaan itse asiassa tämän vuoden aikana muuttaa tätä ominaisuutta siten, että tähän pystyy merkkaamaan ainoastaan yhden yhteisön. Jos on kuitenkin sellaista asiaa, mikä koskee kaikkia konsernin tai yhteenliittymän yhteisöjä, niin sitten voi siinä itse viestissä niin mainita tästä asiasta. Ja tässä tekstikentässä niin toimii ihan perus tekstinkäsittelytoiminnot, eli pystyy boldaamaan ja kursivoimaan näitä tekstejä sekä käyttämään bullet pointteja. Kuvakaappauksia on myöskin mahdollista lisätä Ctrl+C, Ctrl+V tyyliin. Joo, ja jos olisi jotain PDF-tiedostoja tai vastaavia, niin niitä voi sitten lisätä tästä liitetiedostoja painikkeesta. Ja viestihän pystyy lähettämään sitten tästä lähetepainikkeesta. Tässä on semmoinen pikku kikka, että uusi lähetetty viesti niin itse asiassa ilmestyy tänne jo luettuihin, joten jos ihmetyttää, että miksi viesti ei näy, niin sitten pitää muistaa käydä täältä katsomassa. Ja tosiaan viesti
ketjua pystyy tähän jatkamaan. Joo, mutta tässä oli aika lailla oleellisimmat asiat tästä uudesta raportointijärjestelmästä, ja voidaan varmaan siirtyä noiden kysymysten pariin. Ja jonkun verran ennakkokysymyksiä oli tullut, ja ollaan pyritty tässä webinaaria valmistellessa niin, ottaa ne huomioon ja vastaamaan niihin, sekä tarvittaessa ollaan myös kahdenkeskisesti vastattu kysymyksiin. Mutta onko tässä kohtaa jotain kysymyksiä tullut chattiin tai muuten mieleen? Meillä on yksi avoin kysymys chatissa. Yes. Mä en näe chattia, niin pystytkö sanoa? Tämä on enemmänkin ehkä tuonne ISTOlle, eli TVT-sopimusrekisterin sisällöstä, mitä tarkoitetaan TVT-palveluntarjoajan päätoimipaikan sijaintimaalla. Tarkoitetaanko palveluntarjoajan pääkonttorin sijaintimaata, suoran sopimuskumppanin sijaintimaata vai jotain muuta? Nyt ei isto kuulu, jos puhut. Mikki mutella edelleen. Joo, anteeksi, puhuuko joku mulle? Vähän viestin tämän tyyppisestä. Ihan niin kuin, Joo, tuossa chatissa on kysymys, joka on ennen kaikkea DORA-raportointiin liittyvä, niin jos pystyisit sitä. Okei, ja mä johonkin vastannutkin siellä chatissa jo, ja vielä oikeastaan tuli yksi näkökulma tässä, mutta mä voin sen ottaa tälleen puhuen. Elikkä kysymys raportoinnista, jos Nordean tunnistautumispalveluissa on häiriö, joka vaikuttaa kaikkiin toimijoihin, joihin kirjaudutaan pankkitunnuksilla, niin riittääkö Nordean lähettämään raportti häiriöstä vai tulisiko kaikkien toimijoiden, joilla tunnistuspalvelu on käytössä, raportoida häiriöstä? No, tähän liittyy itse asiassa monta näkökulmaa. Eli Nordean kannalta kyse on raportoinnin aggregoinnista. Ja silloin tässä tulee tämä maakohtaisuus ja eri maiden valvojien tarve nähdä oman maan kansalaisiin vaikuttavat häiriöt. Niin silloin tulee lähettää käytännössä varmaan sisällöltään niin kuin yhdestä ja samasta raportista monta versioa eri maiden valvojille. Mutta sitten tähän liittyy myös tällainen näkökulma, että tähän voi vaikuttaa niin kuin aika monenlaisiin toimijoihin, vaikka Suomessa täällä erilaisia yrityksiä niin edespäin, niin finanssivalvontahan valvoo ainoastaan niitä valvottavia, joita me valvotaan, anteeksi huono suomen kielen ilmaisu tässä kohtaa, mutta siis ne, joita me ei valvota, niin heidän ei tietenkään tarvitse raportoida meille. Eli sanotaan se näin päin. Ja sitten tämä näkökulma, minkä Väinö otti esille kanssa tuossa just äsken otas vähän sen, mulla meni se vähän piiloon tässä. Tosiaan finanssivalvonta suosittaa, että pankkitunnusten lisäksi on myös muita keinoja tunnistautua käytössä, mobiilivarmenne tai sitten näitä
varmennekortteja, mitä niitä onkaan. Sitten oli toinen DORA-kysymys, voiko yhdellä ja samalla ilmoituksella laittaa kaikki nämä tiedot tulemaan alku-, väli- ja loppuilmoituksen tiedot, ja näin voi tehdä. Eli ei ole tarvetta niin kuin lähetellä 3 ilmoitusta peräkanaa. Ja sen lisäksi sekin on sallittu, että vaikka lähettää alkuilmoituksen, mutta jos tietää asioita, joita on niin kuin väli-ilmoitukseen tavallaan soluihin, tai jos pystyy täyttämään väli- ja loppuilmoituksen soluja, niin niitä saa täyttää alustavasti sinne, että se ei haittaa. Näin saa tehdä. Ja mitäs muita DORA-kysymyksiä täällä oli? Sitten tuo DORA-häiriöraportti voi tehdä samalla valtuudella. Eli se oli vastaus kysymykseen siihen, että tarvitaanko uusia valtuuksia, niin ei tarvita, voi mennä samalla. Ja sitten oli vielä kysymys tästä sopimusrekisterin sisällöstä. Mitä tarkoitetaan Otas, nyt tuli lisää kysymyksiä. Mä aloin lukea tuota toista kysymystäkin tuolla. Niin, no, mennään järjestyksessä. Eli mitä tarkoitetaan TVT-palvelun tarjoajan päätoimipaikan sijaintimaalla? Mun mielestä se viittaa emoyhtiöön. Näin. Sitten tuolla on tuo tietosuojavaltuutetuista kysymys, eli että on jo tämä käytäntö. Tuohon mä en itse asiassa osaa sanoa, että koskettaako kaikkia sektoreita vai ei, mutta en muista nyt ulkoa, mutta määräys- ja ohjekokoelmassa 8/2014, eli operatiivisen riskin määräys- ja ohjekokoelmassa, niin siellä on kerrottu tästä tietosuojavaltuutetulle lähetettävästä ilmoituksesta, ja siellä on myös kerrottu, että keitä kaikki se koskettaa. Ja tähän liittyen vielä sellainen... Ei kosketa ihan kaikkia. Se opiskin määräysohjekokoelma on suppeampi soveltamisala kuin DORA, mutta Joo. Hyvin pitkälti sama. Okei, kiitos täsmennyksestä. Ja sitten niin, vielä lisää, palataan tähän Nordea-häiriöön, eli tarvitseeko kaikkien muiden valvottavien tehdä ilmoitus? Eli jos nyt esimerkinomaisesti Nordean tunnistautumispalvelussa on laaja häiriö, niin tämä jakaantuu useampaan osaan tämä vastaus, eli siinä on niin kuin tavallaan ne valvottavat, jotka kuuluu Nordeaan, ja joista Nordea vastaa, mutta sitten jos ajatellaan niin muita toimijoita, jotka on riippuvaisia tuosta palvelusta, sanotaan, että jokin toinen finanssiyhteisö, joka ei millään tavalla kuulu Nordeaan, niin heidän kannaltaan tämä on heidän häiriö, heidän palvelut vaarantuu tai estyy, heidän tulee tehdä häiriöilmoitus siitä. Toivottavasti vastasin. Nyt tuossa oli itse asiassa toinenkin tähän toinenkin kysymys tai kommentti, että ei ollut tarpeeksi selvää. Eli jos on Nordea ulkopuolinen yhtiö, joka ei liity mitenkään Nordeaan, jos palvelut on nurin tunnistautumisen vuoksi, riippumatta siitä, että kuka sen palvelun tuottaa, niin tällöin yhtiön tulee tehdä häiriöilmoitus, jos
tämä yhtiö on finanssivalvonnan valvottava. Oliko täällä vielä DORA-aiheisia kysymyksiä? Mä yritin vastata kaikki. Tuossa nyt tuli lisää lisää. Eli TVT-sopimusrekisterin ensimmäisen raportointiin liittyen huhtikuun loppuun mennessä. Tämä 31.2025 aikaraja, niin tämä on siis referenssipäivä, eli tiedot, jotka raportoidaan, ovat tuolta päivältä. Ja raportointi tulee tehdä käytännössä seuraavan kuukauden aikana. Sellainen muuten asia, mikä jäi esityksessä mainitsematta, on, että ei kannata jättää raportointia viimeiseen päivään. No, tai olihan se siellä onneksi muissa puheenvuoroissa, mutta jos siellä on jotain ongelmia, joista tulee palautetta, niiden selvittämiseen saattaa mennä helposti aikaa. Ei kannata jättää viimeiseen päivään. Ja vielä tästä sopimusrekisteristä ja tuosta esimerkki ihan eli nyt se rekisterin referenssipäivä 31.3. Eli käytännössä sanotaan, että tulee uusi ITC-sopimus 30.3., joka allekirjoitetaan, niin sen pitäisi löytyä siitä rekisteristä. Ja se kuuluu silloin siihen, ja sen pitäisi löytyä siitä rekisteristä, joka toimitetaan meille huhtikuun aikana. Mutta jos se sopimus allekirjoitetaan, se uusi sopimus 1.4., niin silloinhan se ei kuulu siihen, ja sitä ei tarvitse sisällyttää tuohon rekisterin, eli referenssipäivä tosiaan tarkoittaa tätä tässä mielessä. Sitten, jos ei ole mahdollista arvioida Nordea-häiriön laajuutta, niin yhtiöthän arvioi vaikutuksia omaan toimintaansa sillä tiedolla, mitä heillä on käytettävissä. Joskus se tieto voi olla hyvinkin epämääräistä, varsinkin jos on sellaisesta, tai jos on niin kuin käytännössä julkisen tiedon varassa tai joku muu vastaavan kaltainen tieto, mutta siinä ei oikeastaan paljon muuta pysty tehdä. Tällaisissa laajoissa häiriöissä niin finanssivalvonta luonnollisesti saa näitä tietoja useammalta eri taholta ja niin edespäin, että ei olla niin kuin välttämättä yhden tahon arvioista ja tietosisällöistä riippuvaisia tässä mielessä. Vastasinko kysymykseen? Joo, eli jos nyt on niin kuin Nordea ulkopuolinen yhtiö, joka ei oikeasti tiedä, että ketkä kaikki on täysin riippuvaisia Nordeasta, niin silloinhan se on niin kuin arvio tai näin. Eli taas kerran sillä parhaalla tiedolla, mitä on. Kyse on arvioinnista myöskin. Kiitos Isto. Täällä on ainakin yksi aiempi avoin kysymys, jossa on kysytty, eli jatkossa riittää tunnistautuminen suomi.fi kautta pankkitunnuksien kautta ja siitä pääsee suoraan kirjaamaan tietoja. Yleisempi kysymys siis, voisiko tähän joku kuitata? Joo, mä oikeastaan juuri vastasin tuohon, sieltä oli tullut vielä tarkennus, että tosiaan kyse virallitiedonkeruista, niin kyllä. Eli tosiaan ei tosiaan tarvitse toimittaa niin kuin siinä niin kuin suoraan
raporttitiedostoja meille, vaan se, että voi kirjautua tuonne raportoijan portaaliin ja siellä täyttää nämä raportointilomakkeet, kuten Eemeli aiemmin demonstroi, ja tämä on kaikille piraattitiedonkeruille saatavilla. Kiitos Mainölle ja Istolle kysymyksiin vastaamisesta. Tällä hetkellä ei näy uusia kysymyksiä chatissa, ja toki siis jos jälkikäteen tulee jotain kysymyksiä mieleen, jotka askarruttaa liittyen yleisesti raportointijärjestelmän käyttöön tai tietysti näihin spesifeihin asioihin, esimerkiksi DORA-raportointiin, niin toki sitten vaan meihin yhteyttä, ja tosiaan raportointijärjestelmästä löytyy aika kattavasti tietoa meidän verkkosivuilta, ja tosiaan tämänkin webinaarin tallenne tulee sitten myöhemmin sinne, ja mikäli sitten asia koskee jotain tiettyä raportointia, niin ensisijaisesti toivotaan, että yhteyttä otetaan tuon raportoijan portaalin kautta tuota keskustelutoiminnallisuutta hyödyntäen, mitä Eemeli tuossa hetki sitten esitteli. Ja toki sitten jos on yleisestä palautetta, kysymyksiä järjestelmään ja sen käyttöön liittyen, niin meillä myös on tuo helpdesk, New Reporting System @finanssivalvonta.fi, johon sitten toivotaan tämän tyyppisiä yhteydenottoja. Mutta tälläkään välin ei nyt tullut uusia kysymyksiä, joten iso kiitos kaikille esittäjille ja myös linjoilla oleville kuulijoille hyvistä kysymyksistä. Eli kiitoksia ja oikein hyvää torstaipäivän jatkoa kaikille.